Hei ja tervetuloa opiskelemaan yrittäjyyttä. Me on Lapin ammattikorkeakoulun liiketalouden lehtori Kati Koivunen ja yksi tämän yrittäjäksi Lappiin muukin opettajista. Lähdetään sitten katsomaan tätä opetustuokion sisältöä vähän tarkemmin. Eli tällä oppitunnilla on tarkoitus käydä läpi sitä, mitä yrittäjyys on, yrittämiseen liittyviä käsitteitä, yrittäjän motivaatioita ja valmiuksia, megatrendejä, trendejä ja sitten vielä vastuullisuutta yritystoiminnassa. Yksinyrittäjyyshän on 2000-luvun työelämän merkittävä suuntaus ja tulevaisuuden tutkijat on ennustaneet, että 2030 eli 2030-luvun loppuun mennessä jopa 60% suomalaisesta työvoimasta olisi yksin yrittäjiä tai ylipäätään yrittäjiä taikka sitten freelancereita ja vain 40% palkansaajia. Ja arvioiden mukaan freelancereiden määrä ohittaa palkansaajien määrän jo vuonna 2027. Suomessa on siis vähän yli 180 000 yksinyrittäjää, reilusti puolet yli niin kuin Suomen kaikista yrityksistä, ja tämä määrä on kasvanut. Vuosituhannen alussa yksinyrittäjiä oli 123 000. Eli siinä on noin 60 000 henkilön nousu, ja tämä yrittäjien määrän kasvu on pitkälti perustunut niin kuin yksinyrittäjien määrän kasvuun nimenomaan. Ja myös tämä tämmöinen niin kutsuttu kevytyrittäjyys on lisääntynyt koko tuon 2010 ja 2020-luvut. Yrittäjyystrendinä on synnyttänyt paljon uudenlaisia palveluita ja palveluntarjoajia, jotka auttaa sitten niin kuin, yrittäjiä yrityksen perustamisessa ja pyörittämisessä myöskin. Yrittäjyyttä siis halutaan mahdollistaa ja siihen halutaan kannustaa aiempaa voimakkaammin, ja Suomen hallituksen yrittäjyysstrategian tavoitteena onkin lisätä nimenomaan yritysten luottamusta siihen, että Suomessa kannattaa perustaa yrityksiä ja työllistää muita ja kehittää sitä toimintaa ja tehdä investointeja. Yrittäjyydestä kun puhutaan, niin tulisi ymmärtää se monimuotoisuus, että työelämä niin kuin yleisestikin on muuttunut projektiluontoisemmaksi ja urapolulle mahtuu erilaisia vaiheita pätkätöistä kevytyrittäjyyteen ja freelanceriksi, ja yrittäjyys voi nykyään esimerkiksi alkaa semmoisesta sivutoimisesta yrittäjyydestä ja sitten siitä palkkatyöstä siirrytäänkin kokeilujen ja kokemuksen myötä sitten pois osittain tai kokonaan yrittäjäksi sitten. Tilastokeskuksen mukaan Suomessa on yli 150 000 säännöllisesti sivutöitä tekevää palkansaajaa, ja tulevaisuudessa sitten tätä palkansaajatyötä ja yrittäjätyötä tehdäänkin tämmöisenä peräkkäisinä ja päällekkäisinä jaksoina, ja työtä tehdään näillä eri statuksilla jopa sen saman päivän aikana. Eli näitä oli näitä sivutoimisia, ja toisaalta sitten toisena ryhmänä on tämmöiset pakkoyrittäjät, jotka siirtyy yrittäjiksi muutoin kuin omasta aloitteestaan, esimerkiksi irtisanomisen tai muun uudelleenjärjestelyn vuoksi. No, työelämän muutoksessa yksilöä auttaa sitten tämmöinen yrittäjämäinen asenne oman osaamisen myymiseen ja sitten tämmöinen kyky sanottaa omaa osaamista ja kyky sanottaa omia kiinnostuksen kohteita. Ja yksilöltä työn murros myöskin edellyttää jatkuvaa oman osaamisen päivittämistä ja tämmöistä niin kuin osaamisen hallintaa. Uuden luominen, vastuun ottaminen, asioiden eteenpäin vieminen, tulosten aikaansaaminen, nämä on esimerkkejä sisäisestä yrittäjyydestä, jota käydään tuolla kohta vähän tarkemmin läpi. Kuten tähän diaan nappaamastani uutisesta käy tuossa ilmi, niin nuorten kiinnostus yrittäjyyteen on kasvussa. Vuoden 2019 nuorisobarometrissa 15–29-vuotiaat nuoret osoitti kiinnostusta yrittäjyyteen enemmän kuin aikaisemmin. Ja barometrin vastaajista yli puolet sanoo, että he haluaa kokeilla yritystoimintaa jossain työuransa vaiheessa. Tämä on vuoden 2018 tilasto, mutta nuoria 18–34-vuotiaita yrittäjiä oli Suomessa silloin 39 800.
Sitten on tämä toinen ikäryhmä, eli eläkeikäiset, jotka perustavat myöskin yrityksiä aiempaa enemmän, ja moni sitten rahoittaa lisätienisteillä vuotuiset ulkomaanmatkat tai sitten muita ylimääräisiä kuluja. Ja vaikka niin kuin tämän yrittäjyyspäätöksen taustalla olisikin toimeentulo, niin yrittäjyyttä ei kuitenkaan enää mielletä pelkäksi liiketaloudeksi, vaan ylipäätään tavaksi elää hyvää elämää. Eli mahdollisuus rakentaa omaan tilanteeseen paras mahdollinen työelämä ja samalla ratkaista vaikka isoja yhteiskunnallisia ongelmia, niin ne tekee yrittäjyydestä tämän 2020-luvun uravalinnan. On sanottu, että yrittäjyys on vaikka mitä, mutta ei ainakaan kaikille samaa, ja se varmaan pitää paikkansa. No, yrittäjyyttä voidaan tarkastella useista eri näkökulmista, ja sitä voidaan katsoa ihan alkuun liiketoimintana, jolloin huomion kohteena on liiketoimintamahdollisuudet, liikeidea ja innovatiivisuus. Sitten toisaalta sitä voidaan tarkastella yksilön näkökulmasta, jolloin huomion kohteena on yrittäjän ominaisuudet ja yrittäjyysasenteet. Sitten sitä voidaan tarkastella myöskin yritystoiminnan muotojen ja organisointitapojen näkökulmasta, jolloin huomio kiinnitetään yksinyrittäjyyteen tai sosiaaliseen yrittäjyyteen. Ja neljänneksi sitten vielä yrittäjyyttä voidaan tarkastella toimintaympäristössään, eli tämmöisenä yhteiskunnallisena, alueellisena tai makrotaloudellisena ilmiönä, jolloin esimerkiksi katsotaan sitä, mihin yrittäjyys yhteiskunnassa vaikuttaa. No nyt jos mietitään vähän konkreettisemmin, niin ihmisten puheissa ja yrittäjien puheissa yrittäjyys on usein jonkin tekemistä. Se on töiden hankkimista itselle, se on palkan saamista siitä, mitä tekee. Se on myöskin työn tuloksesta vastaamista, oman työn suunnittelemista ja organisointia. Se on toimimista ilman esimiestä ja viimeiseksi se on kovaa työtä. Ja tutkijat on sitten vielä tavallaan listannut tämmöisiä 6 kohtaa, mitä yrittäjyys on. Eli se on epävarmuuden sietämistä ja riskinottokykyä. Se on uusien tuotteiden, tuotantomenetelmien ja liiketoimintamallien suunnittelua ja kehittämistä. Se on markkinoilla avautuvien mahdollisuuksien tunnistamista, organisaatioiden luomista ja kehittämistä, yhteisöllisyyttä ja verkostoitumista ja merkittävissä määrin myös jonkin asian omistajuutta. Eli näin tutkijat on sitä luonnehtineet. Yrittäjyyden muotoja on 3. Oman yritystoiminnan pyörittämisen, eli tämän ulkoisen yrittäjyyden lisäksi on myös yrittäjämäinen toiminta toisen palveluksessa, eli sisäinen yrittäjyys, ja sitten omaehtoinen yrittäjyys, eli tämmöinen yrittäjämäisyys. Ja sisäistä yrittäjyyttä voisi kuvailla esimerkiksi seuraavanlaisella tilanteella, kun uutta ihmistä rekrytoidaan taloon, haetaan kouluttautunutta osaajaa, mutta sitten CV:n lisäksi työnantajia kiinnostaa erityisesti piirre, joka ei näy sieltä CV:stä. Sitä ei voi tiivistää kursseihin tai työkokemukseen, ja se on asenne. Eli yrittäjämainen asenne pitää sisällä tämmöistä sitoutumista, oma-aloitteisuutta, innostuneisuutta, luovuutta, vastuunottamista, ja yrittäjämäisesti asennoituva työntekijä suhtautuu omaan työnantajaan kuin omaan yritykseensä, eli haluaa antaa sille työlle enemmän kuin vaan sen välttämättömän. Ja keskeistä sisäiselle yrittäjälle on innovatiivisuus. Hän etsii keinoja tehdä asioita vähän fiksummin, ja myöskin semmoinen, joka toimii tälleen sisäistä yrittäjyyttä noudattaen, niin hän asettaa itselleen tavoitteita, ei odota, että sitten työnantaja tai muu ulkopuolinen taho tulisi ja asettaisi ne tavoitteet. No sitten on tämä omaehtoinen yrittäjyys ja yrittäjämäisyys, sillä viitataan myös yrittäjämäiseen asenteeseen ja tämmöisiin henkilökohtaisiin kyvykkyyksiin ja ominaisuuksiin, mutta tämä on niinku vähän semmoista kattaa niinku jokaista elämän aluetta, ei vaan ainoastaan sitä niinku palkan saamista tai jonkun toisen leivissä työn tekemistä.
Yrittäjyystutkija Alan Gibb onkin todennut, että epävarmuuden ja monimutkaisuuden kasvaessa yrittäjämäistä käyttäytymistä kaivataan kaikilla toiminnan tasoilla. Globaalisti, yhteiskunnallisesti, alueellisesti, organisatorisesti ja sitten vielä siellä yksilön tasollakin. Ja sitten tähän yrittäjämaiseen asenteeseen, eli omaehtoiseen yrittäjyyteen kuuluu kyky tunnistaa esimerkiksi omat oikeudet ja velvoitteet, kyky hinnoitella omaa työtä ja esimerkiksi vakuutus- ja sosiaaliturvaan liittyvien asioiden hanskaaminen. No, mikä sitten motivoi yrittämiseen? Tutkimusten mukaan yrittäjää ei ensisijaisesti motivoi raha, vaan ennen kaikkea pyrkimys itsenäiseen ja mahdollisuus niin kuin nähdä oman käden jälki. Tutkimuksissa on löydetty seuraavia motivaatioryppäitä, eli tämmöinen kuin pärjääminen ja tavoitteellisuus, sitten toisaalta aikaansaaminen. Sitten itsenäisyys ja oman elämän kontrolli myöskin motivoi ihmisiä alkamaan yrittäjiksi, samoin niin kuin merkityksellisyyden kokemus. Vasta viimeisenä on rahan ansaitseminen, mutta sittenkin se on niin kuin, ryvästelty yhteen kiinnostus yrittäjyyteen ja talouteen tämmöisten niin kuin asioiden kanssa. Eli rahan ansaitseminen niin kuin puhtaasti ei motivoi varsinaisesti alkamaan yrittäjäksi. Mutta konkreettisesti näillä siis tarkoitetaan tämmöisiä lausahduksia, kun voi olla oman itsensä pomo tai voi itse määritellä omat työtehtävänsä tai voi vaikuttaa työaikoihinsa tai on mahdollisuus menestyä taloudellisesti, saa toteuttaa itseään ja voi työllistää muita. Tämmöiset asiat meitä motivoi yrittäjiksi ja Suomessa sitten yrittäjyys onkin hyvin tämmöistä niin kuin pienyritysvaltaista, eli yli 90% Suomessa toimivista yrityksistä on pieniä, alle 10 henkilöä työllistäviä yrityksiä. Uudet työpaikatkin syntyy pääosin pieniin ja keskisuuriin yrityksiin, ja alle 10 työntekijän yrityksiä kutsutaan mikroyrityksiksi, ja alle 50 työntekijän yritykset on tämmöisiä pienyrityksiä. Sitten keskisuuria yrityksiä on sellaiset, joissa on 50–249 ihmistä töissä. Ja sitten jos mennään yli 250 hengen, niin se on sitten suuryritys. Ja koska Suomi on tämmöinen pieni ja syrjäinen maa, ja meillä on niin kuin kotimarkkina on hyvin pieni, niin Suomi ei tarjoa välttämättä niin edullista sijaintipaikkaa ihan noille suurimmille yrityksille, ja siksi me Suomessa tarvitaan enemmän pienempiä yrityksiä. Ja tätä yrittäjyyttä vauhdittaa myös se ajatus, että lähivuosina, kun eläkeikäisten määrä kasvaa, niin myös eläkeikäisiä yrittäjiä on paljon, ja siksi monet yrittäjät siis eläköityvät lähivuosina. Suomessa on maan kokoon, sijainti- ja elinkeinorakenteeseen nähden liian vähän yrittäjiä, ja siksi sitten se yrittäjyyden lisääminen onkin nähty tämmöisenä kansallisena tavoitteena. Lapin elinkeinoelämään, jos mennään, niin meidän tukipilareita on kaivos- ja metalliteollisuus, biotalous ja matkailu, ja tähän liittyvät palveluyritykset sitten synnyttää jatkuvasti uusia tuotteita ja palveluita niin kuin sitten yrityksille, joissa elää ja kasvaa ja yrittää. Lapin kasvun moottorina toimii tämmöiset kasvuhakuiset ja ketterät mikro- ja pk-yritykset, ja tässä dialla mulla onkin 2 esimerkkiä arjen haasteiden ympärille kehitetystä yritystoiminnasta. Nämä ei välttämättä ole Lapista nämä esimerkit, mutta nämä voisivat hyvin sijoittua myös meille tänne Lappiin. Siinä on Sami Muhonen, joka tarjoaa palveluna liikkuvaa punttisalia. Hänelle idea lähti liikkeelle korona-aikaan, jolloin liikuntasuoritukset siirtyvät ulos. Vaikka korona on jo ohi, niin business on edelleen pystyssä. Eli Sami Muhonen näki tilaisuuden liiketoiminnalle semmoisen raon ja vastasi markkinoiden tarpeeseen innovatiivisesti ja nopeasti. Sitten tuossa on
Jenni ja Reginan tarina tuossa oikealla. He asentavat jouluvaloja ja idea siihen lähti liikkeelle heidän omista kokemuksista siitä, kuinka hirmuisen vaikea homma valokoristeiden asennus olikaan joka ikinen syksy ja valot piti kaivaa varastosta ja selvitellä ja ripustaa ja testata ja se teki siitä vaivalloista. Nyt tämä heidän yritys, Jenni ja Reginan yritys, tarjoaa siis jouluvalot vuokralle asennettuina ja palvelun hinta riippuu valojen määrästä. Halvimmillaan se oli 299 €, kun kävin katsomassa. Mutta joka tapauksessa näistä kahdesta esimerkistä nähdään, että nykyaikana moni ostaa arkea helpottavia palveluja mielellään, niin aivan miksi ei sitten niin kuin tällaista palvelua. Hyviä esimerkkejä hyvistä niin kuin ideoista, joiden varaan on alettu kehitellä palveluja, on juurikin tämmöiset niin kuin helpot, jotka eivät niin kuin vaadi mahdottomia investointeja alkuun. Ja tärkeää siinä on niin kuin osata tuotteistaa sitä omaa osaamista ja hinnoitella oikein se palvelu. Ja tietysti markkinointi ja myynti on myöskin tärkeää tämmöisissä yritysideoissa. Mutta näistä esimerkkeistäkin näkee, että yrittäminen vaatii rohkeutta ja vaikka se toiminta olisi tarkkaan suunniteltua, niin siinä on aina läsnä se tietty epävarmuus, että mistäpä esimerkiksi punttisaliyrittäjä voi tietää, Sami, että milloin tuleeko hänen yrityksensä menestymään sitten enää, kun korona on ohi. Mutta toisaalta rohkeus syntyykin just siitä, että uskoo niihin omiin ideoihin, vaikka kukaan muu ei uskoiskaan. Tässä moduulissa onkin aika paljonkin tehtäviä liittyen siihen, että niitä omia yrittäjyyskykyjä ja edellytyksiä sitten punnitaan. On hyvä huomata, että niitä yrittäjyyteen vaadittavia kykyjä on mahdollista kehittää ja Suomen yrittäjien viestintäjohtaja Taru Jussila onkin todennut niin, että rohkeus ja itsevarmuus eivät ole synnynnäisiä ominaisuuksia. Kyse on enemmänkin ajatusmalleista. Ja tutkimuksissa onkin löydetty vahva yhteys sitten tämmöisen positiivisen motivaation ja yrityksen menestymisen välillä. Ja selittävänä tekijänä tässä on usein ollut niin kuin yrittäjän halu olla oman itsensä pomo ja palava halu näyttää muille oma osaaminen ja sitten aito halu auttaa muita ihmisiä. Yrittäjällähän on niin aina mahdollisuus luoda omat säännöt elämälle ja työlle ja yrityksen perustamisen lähtökohta on kuitenkin halu ja tahto toimia yrittäjänä. Ja se on aina tietoinen valinta myöskin ja sitä on huolella ja tarkasti punnittava ja vähän kypsyteltävä siellä omassa mielessä myöskin. Ja eri vaihtoehtoja myöskin, niin kuin äsken tuossa puhuttiin ihan sivutoimisuudesta alkaen, niin on ja kannattaa miettiä, mikä omaan tilanteeseen soveltuu liittyen sitten niin kuin siihen riskinottokykyynkin. Eli niin kuin tuossa äsken käytiin läpi, niin yrittämisen lähtökohta on mahdollisuus ja siihen tarttuminen. On sanottu, että jokaisen yrityksen taustalla on jonkun ihmisen niin kuin haave tai unelma tai idea ja loppu on sitten kovaa työtä ja osaamista ja vähän ehkä onneakin. Ja mahdollisuuksien näkeminen ja niihin tarttuminen ei kuitenkaan niin kuin tosiaan vielä auta, vaan sitten pitää vähän niin kuin kyetä organisoimaan semmoinen toiminta, mikä mahdollistaa sitten niihin mahdollisuuksiin tarttumisen. Ja tässä dialla mulla on tämmöinen valtakunnallisessa nuorten uskalla yrittää yrittäjyyskilpailussa menestynyt tai oikeastaan sen voittanut jyväskyläläinen Disc Release NY-niminen yritys. Ja tämä on Jyväskylästä Mankolan
yhtenäiskoulu 9. luokalta tämä opiskelija Luka Väisänen, joka perusti tämän yrityksen, ja hänen niin kuin ansaintalogiikka on semmoinen, että hän ostaa käytettyjä frisbeegolf-kiekkoja verkossa ja myy niitä sitten eteenpäin. Ja hän sai tämän idean omasta ongelmastaan lähtien, eli frisbeegolf-kiekkojen ajoittaisesta huonosta saatavuudesta. Hän kertoi, että tämä idea lähti. Ja tämän Uskalla yrittää -kisan tuomariston mukaan tällä voittajayrityksellä, eli Disc-releasellä, oli valmis liiketoiminta ja vahva markkinoinnille ja myynnillinen ote yrittäjyyteen ja yrityksen toimintaan. Ja tämä yritys hyödyntääkin sosiaalista mediaa ja on luonut vahvaa verkostoa sitten yritystoiminnan tueksi. Tuossa on mulla toinen kuva heidän Instagram-sivuilta, mutta kävin katsomassa, tähän en saanut napattua, mutta heillä oli myöskin esimerkiksi tuolla Snapchatissa sitten paljon toimintaa. Eli he on hyödyntänyt näitä uudenlaisia somekanavia sitten, mutta toki taustalla on tämä hyvä yritysidea. Yrittäjyyspäätökseen vaikuttavia tekijöitä, niitä voidaan jakaa 4 kategoriaan. Ja siellä on ensimmäisenä tuommoinen henkilökohtainen tilanneikkuna, eli perhetilanne, taloudellinen tilanne, ne vaikuttaa siihen, että kokeeko henkilö, että hän voi ja pystyy lähteä yrittäjäksi. Sitten toisena on henkilökohtaiset ominaisuudet ja taustat, eli ikä ja koulutus ja työkokemus, persoonallisuuden piirteet, arvoperusta, asenne, usko yrittäjyyteen. Nämä kaikki asiat vaikuttaa myöskin yrittäjyyspäätökseen. No sitten markkina- ja mahdollisuusikkuna, eli siellä punnitaan sitten yrityksen menestymisen mahdollisuuksia ja kysyntää ja vähän sitä kilpailutilannetta, ylipäätään markkinoiden hintatasoa ja sitten myöskin yrittäjän omia resursseja. No sitten vielä yrittäjyyspäätökseen vaikuttaa yhteiskunnan tilanneikkuna, eli ihan työllisyystilanne, verotukseen tehtävät linjaukset, sitten lainsäädäntö, yhteiskunnan arvot ja asenneilmasto myöskin. No, mitä pienemmästä yrityksestä on kyse, sitä erilaisempia tehtäviä yrittäjä hoitaa. Parhaimmillaan yrittäjä hoitaa kaikkia sen yrityksen tehtäviä ja toisinaan työtä sitten tehdään kelloon katsomatta. Yrittäjän perusvalmiuksien minimivaatimuksena on 3 asiaa, eli on sitä oman toimialan substanssiosaamista, sitten on liiketoimintaosaamista ja sitten tämmöistä yrittäjähenkisyyttä. Ja myöskin sitten hyviä vuorovaikutustaitoja tarvitaan. Kuviossa nämä mainitut osaamisalueet on laajoja ja monitahoisia, ja esimerkiksi tuo markkinointiosaaminen sisältää myyntiosaamisen. Markkinointia on kaikki sellaiset toimenpiteet, joilla vaikutetaan siihen, että asiakas ostaa yrityksen tuotteen. Eli markkinointi ei ole kuitenkaan pelkkää mainontaa eikä toisaalta myyntiäkään, vaan asiakaslähtöisesti tarkkaan suunniteltu eri toimintojen kokonaisuus. Ja markkinointi perustuu aina siihen, että yrittäjä tuntee asiakkaiden tarpeet ja niihin vastataan sitten niin kuin kilpailijoita paremmin. Talousosaamisella sitten tarkoitetaan rahoitukseen, verotukseen ja kannattavuuteen liittyvää osaamista. Tuotanto-osaamisella viitataan sitten itse tuotteen tai palvelun tuottamiseen, eli siihen, kun me konkretisoidaan se yrityksen toiminta-ajatus. Logistiikkaosaamisella viitataan sitten tuotteen tai palvelun jakeluun. Mikä on mun mielestä erinomaisen tärkeää huomata on se, että iso alkupääoma ei välttämättä ratkaise sitä onnistumista, vaan ennemminkin semmoinen hyvä perustajatiimi ja verkostot, niin kuin tuossa edellisessä Disc-release-esimerkissä todettiin. Menestystä ei
ratkaise loistava liikeideakaan, vaan sitten toteutus. Ja sitten riskeistä onkin todettu näin, että yrittäjyys ei edellytä kovaa riskinottoa, vaan nimenomaan riskien minimointia. Ja se jotenkin ajatus kiteytettykin, niin kuin kiteytetään monesti tuollaiseen muotoon, että yrittäjyys on yhtä kuin uskallus kertaa motivaatio kertaa yrittäjäosaaminen. No, yrittämisen keskiössä on liikeidea, sana, joka on pulpahdellut tässä munkin puheessa jo moneen otteeseen, ja siihen palataan vielä tarkemmin myöhemmin tällä kurssilla. Mutta liikeidea voi kiteyttää seuraaviin osatekijöihin. Eli ensin siinä on tuotteet ja palvelut, eli fyysiset tuotteet, palvelut, tuotevalikoima tai ongelmanratkaisut, mitä siinä on, ja sitten markkinat. Eli asiakkaat, markkinasegmentit, ongelmat ja tarpeet. Sitten kolmannekseen on vielä tapa toimia. Eli organisaatio, voimavarat, ohjaus- ja valvontajärjestelmät, johtamistapa ja niin edelleen. Yrittäjyydessä kaikkein vaikeinta onkin se hyvän liikeidean löytäminen. Yrityksen toimialan pitäisi toisaalta keskittyä alalle, jolla on kysyntää, mutta toisaalta sen tulisi pohjata yrittäjän omiin vahvuuksiin ja taitoihin. Tässä kuvassa on esimerkki yrittäjästä, jonka tuotteiden eli tällaisten satuhahmojen muotoisten valaisimien kysynnän lisääntyminen on johtanut siihen, että tämä yritys on kasvanut ihan hirveästi ja yksinyrittäminen on sitten vaihtunut ihan osakeyhtiön omistajuuteen. Eli liikeidea voi lähteä jostain pienestä ja sitten se liikeidea ja ansaintalogiikka voi muokkautua matkan varrella, kun toiminta kasvaa ja toiminta-ajatuskin voi muuttua. Katsotaan sitten seuraavaksi vähän, että minkälaisia käsitteitä yrittäjyyteen liittyy. Yrittäjän on hyvä tuntea muutamia keskeisiä käsitteitä, jotta se on sitten helpompi ymmärtää myöskin, että mitä kaikkea yrittäjältä vaaditaan, minkä kaiken hallintaa. No, liikeidea on yrityksen oma erityinen tapa tehdä toiminta-ajatuksen mukaista liiketoimintaa ja tulosta. Eli liikeideaa määriteltäessä vastataan kysymyksiin mitä, kenelle ja miten. Ja liikeidealla tarkoitetaankin yrityksen liiketoimintastrategiaa pähkinänkuoressa. Sitten liiketoimintasuunnitelma on puolestaan semmoinen jäsennelty kuvaus yrityksen markkinoista ja niiden mahdollisuuksista, toiminnasta ja toimintaperiaatteista sekä voimavaroista ja niiden kartuttamisesta. Eli tämän suunnitelman avulla yrittäjä osoittaa, että yrityksen tuotteella tai palvelulla on todellinen mahdollisuus menestyä. Sitten yrityksen sidosryhmillä tarkoitetaan yrityksen toiminnassa mukana olevia erilaisia ryhmiä. Esimerkiksi asiakkaat, työntekijät, tavarantoimittajat, viranomaiset, rahoittajat ja vakuutusyhtiöt on yrityksen sidosryhmiä. Verkostoilla sitten taas tarkoitetaan yhteistyökumppaneita, jotka tuo jotain lisäarvoa yritykselle ja sen yrityksen toiminnalle. No, kilpailuedulla tarkoitetaan kilpailustrategian ydintä, missä yritys on parempi kuin kilpailijansa. Kilpailuetua voidaan luonnehtia myöskin tämmöiseksi suhteelliseksi paremmuudeksi tai ylivoimaiseksi osaamiseksi. Ansaintalogiikka on puolestaan sit suunnitelma, jolla palvelusta tai tuotteesta on tarkoitus saada kannattava. Eli se on suunnitelma siitä, miten tulosta aiotaan tehdä. Ansaintalogiikalla tarkoitetaan käytännössä siis kuvausta ansaintalähteistä, eli siitä, miten liiketoiminta tuottaa voittoa. Ja se voidaan rinnastaa sitten myöskin liiketoiminnan ymmärtämiseen. Mistä rahaa tulee, mihin raha menee, mitä myyjälle jää.
miksi asiakas haluaa meidän tuotteen tai palvelun ja pystytäänkö me tuottamaan se tuote tai palvelu kannattavasti. Vastuullisella liiketoiminnalla on paljon synonyymejä. Termeillä vastuullinen yritystoiminta, yritysvastuu, kestävän kehityksen mukainen yritystoiminta, yhteiskuntavastuu ja hyvä yrityskansalaisuus, niillä tarkoitetaan usein juurikin tämmöistä vastuullista liiketoimintaa. Se on yrityksen toimintatapa, jolla se kantaa huolta oman edun lisäksi myös sitten sidosryhmien ja ympäristön eduista pitkällä aikajänteellä. Ja yritys niin kuin tekee sitä sovittamalla eri tahojen intressejä yhteen ja minimoimalla haittavaikutuksia. Vastuullisuudessa on 3 osa-aluetta, eli on tämmöinen taloudellinen vastuu, sitten on tämmöinen sosiaalinen ja ekologinen vastuu, on sosiaalinen vastuu ja sitten on vielä ekologinen vastuu, eli taloudellinen, sosiaalinen ja ekologinen vastuu. Sitten viimeisenä tuo markkinaosuus, sillä tarkoitetaan yrityksen myynnin osuutta siitä markkinoiden kokonaiskysynnästä. No vielä noihin riskeihin sitten, eli on jo todettu tässäkin, että yrittäjällä on oltava kykyä ja halua kestää niitä riskejä, mutta yrittäjän ei kuitenkaan tarvitse olla peloton riskinottaja, vaan riskinottokyky on opittava ominaisuus ja se kasvaa myöskin sitten sen yrittäjyyden mukana. Ja riskinotto ylipäätään liittyy optimistiseen asenteeseen ja ihan tämmöisen perusluottamukseen siitä, että asiat voidaan aina ratkaista tavalla tai toisella. Sanotaan, että riskien ottaminen kannattaa optimoida, mutta ei maksimoida. Ja hallittu riskinotto kuuluukin olennaisesti yrittäjätoimintaan. Se mahdollistaa hyvän tuloksen ja yrityksen kehittymisen. Ja epävarmuuden sietokyky liittyy sitten tähän riskinottokykyyn. Epävarmuuden sietokyky voi aluksi olla vähän alhainen, mutta se kasvaa itsestään sen yrittäjyyden aikana. Ja yrittäjille tämmöinen jatkuva muutos ja epävarmuus, niin se on aika lailla arkipäivää ja ajan mittaan se alkaa sitten tuntua luonnolliselta osalta sitä elämää ja toimintaa. Kuitenkin yrityksen toimintaan liittyy paljon niin kuin turvallisuuteen ja talouteen ja toimintaan liittyviä uhkia ja epävarmuustekijöitä, ja se on osa sitä, tämä riskienhallinta, osa sitä johtamistyötä, jolla sitten pyritään varmistamaan toiminnan jatkuvuus ja kannattavuus ja henkilöstön turvallisuus ja hyvinvointi yrityksessä. Se riskienhallinnan pitäisi myöskin olla tämmöistä ennakoivaa, suunnitelmallista ja järjestelmällistä toimintaa. Ja vastuullisesti toimivassa yrityksessä riskien hallintaan osallistuu muutkin kuin johtaja, eli kaikki siinä yrityksessä työskentelevät, kukin siinä omassa roolissaan sitten osallistuu riskien hallintaan. Ja riskejä esimerkiksi voi olla koneiden rikkoutuminen tai avainhenkilön sairastuminen tai kysynnän lopahtaminen, mutta ihan uutena tämmöisenä riskityyppinä on tullut nämä kyberuhkat. Ja tässä onkin Panu Westerinen Helsingin seudun kauppakamarista todennut, että kyberuhka on nykyään todellinen kaikille yrityksille, jotka hyödyntää digitaalista tietoa tai tiedonsiirtoa toiminnassaan, ja siis käytännössä lähes kaikki yritykset kuuluu tähän joukkoon. Ja tuossa on mulla Ylen verkkosivuilta otettu uutinen siitä, kuinka verkkohyökkäys lukitsi autotarvikeliikkeen kaikki kassat ja sitten tämä keminmaalainen yrittäjä Raimo Tunkkari sitten, ja tämä oli hänen tämä autotarvikeliike, johon tehtiin tämä kyberhyökkäys, niin joutui sitten Raimo laittamaan koko päivän ajaksi liikkeen kiinni ja tosissaan meni kassat kiinni ja ovet meni kiinni ja yksi ajankohtaisista riskeistä onkin tietoturvan pettäminen. Tämähän nyt on käsitelty myöskin mediassa paljon ja
ei nyt tässä Raimon tapauksessa välttämättä, mutta kuitenkin tässä on niin kuin kyseessä tämmöinen vihamieliset toimijat, jotka murtaa suurten ja nykyään pientenkin yritysten tietoturvasuojaukset ja sitten heillä on tämmöisiä omia tavoitteitaan, eli näitä rikollisia hakkereita sitten me niin kuin tutkimuksia on tehty siitä, että esimerkiksi vuonna 2017 yli 1/4 suomalaisyrityksistä joutui hakkerointiyrityksen kohteeksi. Maailmalla on pysäytetty kokonaisia tehtaita, monien pankkijärjestelmiä on hyökätty ja niin edelleen. Eli ajatus siitä, että me oltaisiin jotenkin turvassa täällä kaukaisessa pohjoisessa Suomessa tai joku pieni yritys olisi siltä erityisesti turvassa, niin on väärä. Eli tämä on ihan tämmöinen varteenotettava tärkeä niin kuin riski, mikä tulisi huomioida jokaisen yrityksen toiminnassa. No, yrittäjyyden vapauden kääntöpuolena on sitten tämä laaja vastuu myöskin. Eli kun palkkatyössä työnantaja huolehtii työntekijän puolesta eläke- ja tapaturma- ja muut pakolliset vakuutukset muun muassa sekä ennakkoverojen pidättämiset ja tilittämisestä niin kuin verottajalle ja muuta, niin yrittäjän vastuulla on huolehtia niistä itse. Ja yrittäjä on vastuussa myös sitten omista työntekijöistään, eli työntekijöille pitää maksaa palkat ja vähintään niin kuin työehtosopimusten mukaiset palkat, ja palkan lisäksi tulee maksettavaksi myös sitten pakollisia henkilöstösivukuluja, ja yrittäjä on myöskin vastuussa kaikkien lakien ja säädösten tuntemisesta ja noudattamisesta, jotka koskee sitä hänen yritystoimintaa. Nämä voi liittyä yrityksen toimialaan tai yleisesti kaikkeen yritystoimintaan, kuten työsopimuslaki, työturvallisuuslaki ja niin edelleen. Ja yrittäjä on vastuussa kaikista niistä mahdollisista vahingoista, joita hänen yritystoimintansa voi aiheuttaa ulkopuolisille. Isännän vastuun perusteella sitten yrittäjä vastaa myös hänen palveluksessaan olevien työntekijöiden aiheuttamista vahingoista. Ja luonnollisesti yrittäjä on vastuussa myöskin kaikista niistä sopimuksista ja sitoumuksista, joita hän siihen yritystoimintaansa liittyen tekee. Aivan sama, kuinka edullisia tai epäedullisia nämä sopimukset on sitten ollut. Sopimus niin kuin vastuuseen liittyy muun muassa vastuu siitä, että yrityksen tuote vastaa sitä, mitä asiakkaalle on luvattu. Samoin on vastuu yrityksen veloista ja muista velvoitteista sitten. Ja sitten vielä siitä vastuullisuudesta tarkemmin, niin kuin liiketoiminnan vastuullisuudesta. Eli jos yrittäjällä on näitä vastuita, niin sitten liiketoiminnankin pitäisi olla tämmöistä vastuullisuutta. Niin nykyään vallalla onkin semmoinen näkemys, että yrityksellä on yhteiskunnassa muitakin tehtäviä ja velvoitteita kuin omistajien voiton maksimointi. Eli tämmöisellä vastuullisella liiketoiminnalla tarkoitetaan sosiaalisten ja taloudellisten tekijöiden tasapainosta kehittämistä ja johtamista siinä yrityksessä. Ja tuossa dialla mulla onkin siellä sitten 2 Paavo Ritala, kauppakorkeakoulun professori Paavo Ritalan niin kuin sitaattia hänen sanomisistaan. Eli hän on sanonut, että nykymaailmassa ei voi olla muunlaista kuin kestävää liiketoimintaa ja sitten kun arvot vaikuttaa ostokäyttäytymiseen, olemme valmiita maksamaan enemmän, jos tiedämme, että tuote on esimerkiksi ympäristöystävällinen. Ja nämä 2 asiaa, kun yrittäjä pitää mielessä, eli toisaalta se, että nykymaailmassa liiketoiminnan täytyy olla kestävää, ja toisaalta taas sitten, että meidän asiakkaiden kuluttajakäyttäytyminen ja ostokäyttäytyminen niin edellyttää meiltä yrityksiltä tämmöisiä vastuullisesti tuotettuja palveluita ja tuotteita, niin nämä 2 asiaa on hyvä pitää mielessä.
Ja yrityksille paras ja sopiva tapa toimia vastuullisesti vaihtelee yrityksen ominaispiirteiden ja esimerkiksi toimialan mukaan. Moni yritys pitää vastuullisuutta keskeisenä kilpailutekijänä ja vastuullisuuden yhdistäminen kilpailustrategiaan onkin koko ajan lisääntynyt. Esimerkiksi ekologisesta vastuullisuudesta viestitään nykyään erilaisilla laatumerkeillä ja ne on sitten merkkejä meille kuluttajille siitä, että tämä yritys toimii ekologisesti vastuullisesti. No trendeistä ja megatrendeistä vielä, eli trendien ja megatrendien analysoinnilla yritykset sitten pyrkii lisäämään tietoisuutta esimerkiksi ostokäyttäytymisestä, ympäristön tilasta, jotta ne osaisi varautua paremmin tuleviin muutoksiin. Ja trendiä voidaan kuvata sanoilla suuntaus, virtaus tai muutoksen kaava. Trendi on jonkun ilmiön historiallinen jatkumo tästä hetkestä lähtien. Ja esimerkiksi kierrätys- ja kauppakeskukset on tämän hetken trendejä. Jos sitten tämä ilmiö sisältää globaalin tason vaikutuksia ja se muodostuu useista samaan suuntaan kehittyvistä trendeistä, niin kyseessä on silloin megatrendi. Esimerkiksi väestön ikääntyminen on megatrendi, johon kuuluu syntyvyyden lasku ja toisaalta sitten eliniän piteneminen myöskin. Tässä diassa näetkin esimerkin yrityksestä, joka on huomioinut tämän globaalin megatrendin, eli tämän ikääntymisen megatrendin siinä heidän toiminnassaan. Tämmöiset opiskelijat kuin Anne Rinne ja Anton Bykovskynk, niin he kehitti tämmöisen Murmur-sovelluksen, jossa ikäihmisen läheiset voivat järjestää vanhuksen hoitoon liittyviä asioita. Esimerkiksi sisarukset ja vanhemmat voi sen avulla jakaa yhdessä isovanhemman hoitoon liittyviä velvollisuuksia. Ja tämä idea tähän Murmur-yritykseen syntyi tämänhetkisen yhteiskunnallisen tilanteen sekä henkilökohtaisten kokemusten myötä ja näiden Aalto-yliopistossa opiskelevien Annen ja Antonin yritysidean lähtökohtana olikin se, että perheenjäsenten pitää voida yhdistää voimansa ja auttaa perhettään vanhusten hoidossa tai niitä perheen vanhuksia vanhusten hoidossa, sillä hoitohenkilökuntaa ei tänä päivänä ole riittävästi tarjolla. Okei, siinä tässä esityksessä käytettyjä lähteitä myöskin ja kiitoksia, että kuuntelit tätä opetustuokiota ja kannattaa palata sitten tekemään niitä tehtäviä tämän jälkeen heti, kun asiat ovat tuoreessa muistissa. Kiitos.